Terve! Hallitus julkisti juuri 10 miljardin euron tukipaketin sähköyhtiöille. No, nostetaan tähän yksi tämmöinen mielenkiintoinen pointti, jonka on ottanut tässä esille aikaisemminkin, eli tämä sähkön hintapaine ja sähköjen hintojen korotus, mikä nyt on tulossa ja mikä on jo tullut ja mikä menee jyrkästi ylöspäin kohti talvea mentäessä, ei johdu Venäjän hyökkäyksestä Ukrainaan, vaan se johtuu EU-pakotteista, joissa Suomi on mukana. Ja tämän todistaa se, että Unkari, joka on viitannut kintaalla näille energiapakotteille, tiedättekö, Unkari on siis EU-maa, mutta Unkari on kieltäytynyt osallistumasta näihin kaikkein heidän valtiolle vahingollisimpiin pakotteisiin, niin tiedättekö mitä, Unkarissa on Euroopan halvinta sähköä, ja sitä riittää, kaasua riittää, sähköä riittää Unkarissa, mutta Unkari teki ratkaisun jättäytyä näiden tyhmien pakotteiden ulkopuolelle, ja sinä, joka kannatat näitä pakotteita, niin maksa nyt sitten hymyssä suin nämä sähkölaskut ensi talvena. Toisin kuin unkarilaiset siellä voivat sitten, heille jää rahaa ehkä johonkin muuhunkin kuin sähkölaskujen maksamiseen. Mutta muistakaa aina, asiat eivät ole mustavalkoisia. Suomen EU-liittymissopimus mahdollistaa pakotteista pois jäämisen osittain tai kokonaan. Ja nyt meidän hallitus olisi voinut tehdä semmoisen ratkaisun, jolla tämä edullinen sähkön ja energian hinta olisi voitu turvata, ja me oltaisiin pystytty jäämään niistä pakotteista pois, jotka lisäävät tätä energiahinnan korotuspainetta. Eli kaikki vastuu on hallituksella, ja muistakaa tämä, kun taas sitten arvioitte näiden poliitikkojen onnistumisia, että mistä kaikki johtuu ja mistä ei. Mutta tällainen välikommentti tähän. Moi!